Hei, tervetuloa tähän YouTube-liveen. Aiheena siis käsin seisonta, mutta enemmän semmosesta, miten eläköityä terveenä käsin seisonnasta näkökulmasta. Mistä mä en ole ehkä aikaisemmin puhunut, kaikista näistä ehkä yksittäisistä asioista on tullut puhuttua vuosien varrella ihan tosi monta kertaa, mutta puhutaan nyt semmoisessa kontekstissa, että kun on tullut tavattua esimerkiksi käsin seisoja, jotka on tehnyt 20 vuotta sitä, niin miten semmoisella ihmisellä menee ja mitä ongelmia se on ehkä vuosien saatolla tuonut. Mä oon sirkusfysio Atte, mulla on noin 12 vuotta kokemusta sirkusalalta, tanssimaailmasta, nykyään huippu-urheilun parissa enemmän tekemisissä, mutta edelleen sirkus siellä mukana aina ja tulee varmaan aina pysymään. Mä oon työskennellyt Cirque du Soleilissa, Dragoneen kuin Seven Fingers Companyn esityksissä ulkomailla ja nyt täällä Suomessa tällä hetkellä vielä täällä minun omassa toimitilassani. Tämä on osa tämmöistä minun läksiäispäivän ohjelmaa, koska kaikki ei pääse tänne juomaan kahvia ja kakkua syömään tänään, niin tämä luento on sitten kaikille teille, muille seuraajille ja ystäville ja asiakkaille ja kaikille, että pääsette mukaan tähän näin. Ja on kiva pitää vielä yksi luento täällä tilassa, mikä palvelu mua 7 vuotta. Siirryn siis KIHUlle eli Huippu-urheiluinstituutille täällä Jyväskylään ja aloittelen maisteriopintoja liikuntalääketieteestä, niin tässä on muutoksia luvassa. Mutta hypätään tähän aiheeseen. Mun tavoite on, että tämä on 30 minuuttia, mutta nyt jos sä katsot tätä tallenteena, niin saatat huomata, että tämä ehkä venyy. Mä povaan, että niin tulee käymään, mutta ei anneta se häiritä. Ja kommenttia saa heittää, jos olet livenä katsomassa, tietenkin kysyä kaikkea mahdollista. Tämä ei ole myöskään tällä tarkkuudella, mä aion tästä puhua tai suunnitellut puhuvani, niin kaikki kommentit ja muu, niin tätä saadaan viedä muihinkin suuntiin live-kysymyksien nojalla. Hyvä. No ensimmäisenä tietenkin käsinseisonta. Meidän pitää hahmottaa nyt, mistä käsinseisonnasta me puhutaan, koska käsinseisonta on osa voimistelua, se on osa cheerleadingia, se on osa tosi monia lajeja, mutta käsinseisonta on itsessään myös sirkuslaji. Eli siis ihmiset tekee käsinseisontaa päätoimisesti. Monilla on joku muukin laji siinä, mutta ei kaikilla. Ja on sirkuskouluja ympäri maailmaa, mitkä valmistaa tosi taitavia nimenomaan käsinseisojia, joilla ei sitten välttämättä ole toista lajia, eli he on tosi yksilajisia. Tänään me puhutaan tästä sirkusmaailman käsinseisonnasta, missä on samankaltaisuutta muiden urheilulajien kanssa, mutta pitää ymmärtää, että nämä voi olla täysin erilaisia siihen verrattuna. Ja tämä on nyt ehkä tämmöinen minun kokemukset 10 vuoden ajalta siitä, että mitä kovatasoisten käsinseisojen kanssa työskentely on opettanut ja sitten, että miten nämä asiat liittyy siihen ja liittyykö ne oikeasti enää sitten huipputason käsinseisojalla heidän arkensa tai heidän ongelmiinsa, mitkä saattaisi siihen uraan vaikuttaa. No, tärkeimpänä ehkä ei yllättävästi on se, että olkapää on lähes aina se, minkä takia minun vastaan tulee käsinseisoja. Tällä viikolla tai viime viikolla oli poikkeus, tuli käsinseisoja, joka on tehnyt yli 10 vuotta, mutta ei ollut olkapää kipeä, vaan oli jotain ihan muuta, ja se on äärettömän harvinaista. Lähes aina, jos mä oon Suomessa tai ulkomailla käsinseisojen kanssa työskennellyt, niin kyseessä on olkapää. Ja mä oon poiminut sieltä tämmöisen hauska ilmaisun niiltä risteilijäkeikoilta ulkomailta. Me puhuttiin käsinseisojen, siellä oli muutama siinä esityksessä käsinseisoja, ja osa heistä teki siis pariakrobatian. Olivat hyviä käsinseisoja itsessäänkin, mutta tekivät myös pariakrobatian lentäjän roolia, jolloin he seisoivat käsillä paljon myös toisen käden varassa, mikä on hieman verran erilaista kuin sitten se käsinseisonta soololajina. Voidaan puhua siitä myös niistä eroista myös, mutta sieltä tuli muutama pariakrobatian lentäjältä tämmöinen, että handstand muscle, että tämä on se, minkä kaikki, jotka aloittaa käsinseisonnan, löytää, ja sitten sitä lihasta pitää kehittää, eli käsinseisonta lihas. Ja sitten he kuvailivat sitä tälleen, että että sitä ei tiedä ennen kuin se alkaa seistä käsillä, mutta se tuntuu tässä niin kuin olkapään sivussa, ja se tuntuu sen käsinseisonnan jälkeen, ja sitten se lihas pitää vaan vahvistaa, ja sitten se alkaa se kässäri sujumaan, tälleen fysioterapeuttina, mä selitän, että mikä tämä handstand muscle on. Kysehän ei ole siis ollenkaan lihaksesta, vaan tämä alue on heijastekipua, tai ehkä vielä kipua. Se kertoo jonkinlaista toistuvasta isosta määrästä puristusta, mikä liittyy enemmänkin tämmöiseen pinnetilaan meidän olkapäässä, joka on sitten tavallaan käsinseisonnan aiheuttamaa totta kai, mutta kyse ei ole lihaksesta. Tai
Joo, lihasrakenne ja jännerakenne puristuu, eli sillä lailla, mutta se ei ole lihas, mikä sillä vahvistuu, koska sitten se tunne saattaa kadota. Toiset käsin seisoo, että se on se ensimmäinen vuosi tai useampi vuosi, tai se vaihtelee, kuinka paljon tämmöistä handstand muscle kipua tuntuu kelläkin, mutta kaikki se mä sanoisin, että kaikilla sitä on, toisilla se häviää, toiset painii sen kanssa pitkälle urallansa, ja kyse on siis pinnetilasta. Ja nyt pinnetiloista mulla on ihan oma video täällä YouTubessa. Mä en halunnut ihan supersyvälle mennä sinne, ellei nyt joku uue chatti, että kerro mulle kaikki, niin sitten kerrotaan. Mutta jos mä haluaisin jotenkin typistää tätä ajatusta, mä otan tämmöisen anatomian mallin, koska onhan mulla tuo luurankakin tossa, mutta tää on helpompi liikutella, niin tässä on lapaluu, tässä on olkaluu, ja tämä muodostaa olkanivelen. Näin. Tämän verran me tarvii ymmärtää anatomiaa. No, mä laitan mun sormen täältä välistä. Ajatellaan, että tämä on semmoinen supraspinaattuslihas tai joku muu tämmöinen infraspinaattus tulisi täältä toiselta puolelta. Mun keskisormi on yksi lihas ja tämä ketjusormi on toinen, niin mä hahmotetaan, että tänne tulee muutama lihas. Ja sitten kun me lähdetään nostamaan tätä kättä tästä näin, niin mitä tälle mun etusormelle käy? No se alkaa puristua ja sitten totta kai mun lapaluukin menee tälleen, kun me mennään käsin seisontaan. Mutta tänne muodostuu tämmöistä pinnettä. Ja se muodostuu joka kerta. Ei siis, tämä ei ole mikään, että vain käsin seisolla tulee tämmöinen pinnetila, vaan ihan jokaisella. Jos sä nyt nostat siinä sun käden ylös, jonkinlaista pinnetilamaista tunnetta sinne tulee, ja se liittyy vaan siihen olkapään normaaliin toimintaan käsin seisoilla. Se on vaan niin kuin överi paljon usein sitä, mikä siinä tuntuu. Ja tähän ehkä mikä tässä yksi kantava teema tässä koko luennossa on, niin tulee liittymään tähän meidän ehkä lopetusaiheeseen, tähän ikään, on se, että alkuvaiheessa käsin seisonta volyymi on tosi isoa. Sä menet sirkuskouluun tai sä oot yleensä harjoitellut käsin seisonta ennen kuin sä menet sirkuskouluun. Ja sitten sulla on isoja määriä. Käsin seisontakulttuuriin liittyy paljon semmoista, että sitä pitää treenata paljon tai se katoaa, joka lietsoo jonkun verran sitä, että sitä treenataan lähes joka päivä. Tai treenataankin joka päivä, ei ole mikään poikkeuksellinen sellainen, että se on ihan, tuntuu enemmän sääntö kuin poikkeus, että sitä on enemmän useampana päivänä, kun on lepopäiviä sitä lajista. Ja tämä on, niin kuin kuuluu siihen ajattelumalliin. No, mitä tästä saa aikaan on se, että kun se puristus on meillä ihan normaalia, nostellaan kättä tälleen, niin jonkun aikaa se puristus tuntuu uudelta, jonkun aikaa se vahvistaa sitä, koska se rakenne myös hyötyy siitä, että sitä puristetaan, se reagoi siihen, ihan niin kuin sun iho alkaa parkkiintua, kun siihen tulee hankausta, niin jännekin tavallaan alkaa niin kuin kehittää suojaa sitä puristusta vasten. Mutta sitten jos ensimmäinen vaikutus on muutama kädennosto, ei mitään vaikutusta, vahvistuva vaikutus, niin sitten meillä tulee kolmantena se, että se alkaa mennä överiksi, että meillä voisi olla joku dramaattinen neljäs vaihe täällä, että sitten se katkee tai tulee joku vaurio sinne lihakseen. Niin sitten me haluttaisiin tietenkin siinä treenimäärässä olla, ei täälläkään, ei tää nolla, ei mitään vaikutusta, muutama hassu toisto, jos me ajatellaan, että me vahvistettaisiin ja haluttaisiin ennaltaehkäistä tämän pinnetilan luomia ongelmia. Me haluttaisiin olla täällä kakkosvaiheessa, mutta me ei voida aina erottaa, että milloin me lipsahetaan tänne kolmoselle. No nelonen tapahtuu sitten pitkän ajan saatossa, eli tämä on niinku se, usein tässä kolmos-nelosvaiheessa ollaan niinku sit sirkusfysio oltu yhteydessä, että hei nyt mun olkapää on aika pitkään tosi kipeä, mulla sattuu käden nosto, mulla on tämä handstand muscle tunne täällä, tämä on siis yksittäisen akrobaatin, mun mielestä se oli vaan niin hauska ilmaisu, tämä ei ole mikään yleinen ilmaisu mutta niin sitten tavallaan niin kuin tässä vaiheessa aletaan niin kuin olla sille, että tämä ei ole enää normaalia. Että kyllähän käsiseisontaan niin kuin urheiluunkin liittyy tosi paljon semmoista, että me siirretään epämukavuutta, me pusketaan meidän rajoja, me treenataan ajoittain tosi kovaa ja sitten me kevennetään toivottavasti sitä harjoittelua, jotta me saadaan tavallaan sitten se rakenne palautumaan ja ehkä vahvistumaan siitä kovasta ärsytyksestä. Niin tämmöinen tavallaan niin kuin se logiikka tässä. Ja tämä pinnetila on se, jos mä ajattelen niin kuin niitä pitkään tehneitä, niin miten sen harjoittelun määrän kanssa käy, miten mä ajattelisin, että siinä kannattaisi käydä. Totta kai käsinseisonta on semmoinen sutkautus heitetty siitä, että 5 vuotta tuskaa ja sitten loma. 5 years pain, 10 holiday. Eli jos se jaksaa tiettyyn pisteeseen asti mennä, että pääsee yhden käden käsinseisotaan muuta, niin se laji ei sitten tavallaan enää siitä. Se muuttuu vaikeammaksi, ne voi hioa ja se tulee paremmaksi, mutta tavallaan, niin kuin, että sitten sinne niin kuin, se tasapaino alkaa olla niin hyvä, että sitä harjoittelua on järkevä tehdä, tai että se ei ole semmoista tasapainon hakemista vaikka ja ihan perusasioiden hinkkaamista enää, mitä se aluksi tosi paljon on.
Niin sitten miten pinnetilaa tavallaan niin kuin säädeltäisiin siinä vaiheessa, kun mä pääsen, 2 käden käsin seisonta on mulle helppoa, se on ihan semmoinen, että mä voin tehdä sen, se ei ole mikään ihmeellistä, että mä pysyn siinä 30, 40, 50 sekuntia, mä pystyn vaihtamaan painonsiirtoja, mä pystyn ehkä seisomaan yhdellä kädelläkin jonkun verran, pystyn seisomaan paljon yhdellä kädellä, eli mulla onnistuu 1 käden varassa suora seisonta, mä saan tehtyä jotain muotoja, fikaa, seiskaa, muita tämmöisiä käsinseisontamuotoja. Jos nämä siis on jotenkin vieraita, niin ne on siis semmoisia, että jalkoja taivutetaan 1 käden varassa ollessa. Mä en pysty näyttämään niitä nyt tämän aikana, mutta jos te katsotte jotain YouTube-videoita, missä on taitavia käsinseisojia, niin sieltä näkyy paljon semmoiset, että 1 käden varassa tehdään paljon kiertymistä. Ja ehkä tähän on hyvä, niin kun mainitsin siitä, että se lentäjän rooli esimerkiksi pariakrobatiassa ja siinä käsinseisonta poikkeaa peruskäsinseisonnasta, niin siinä on esimerkiksi paljon semmoisia 1 käden, että sinne kierretään tosi voimakkaasti. Näitä tehdään myös käsinseisontatikuilla paljon, mutta sitten semmoiset niin korkeatasoiset pariakrobatiaparit, jotka vaikka niin osaa tehdä semmoisia, että ne irrottaa 1 käden ja sitten ne on sen varassa ja sitten ne kääntyy vaikka tekee tämmöisen 360 tai semmoisen, niin että se saadaan näyttää 360, että se aloitetaan vähän kierrossa ja sitten se rullataan, että se pyörähtää tässä. Jos hän olisi tässä minun käden varassa lentäjä, niin se lentäjä pyörähtäisi sen käsin seisonnan, se saadaan näyttää siltä. Niin siinä on paljon tämmöistä pyörimistä, mitkä voi sitten tuoda tuon pinnetilan lisäksi jotain muita sellaisia nivelperäisiä ongelmia. Tai ehkä sekin voidaan niputtaa tuonne pinnetilaan. Sanotaan, että kaikki ääriliikeradat vaatii jonkinlaista pinnetilaa, on se sitten täällä tai täällä tai täällä. Niin se, miten se harjoittelu tavallaan muuttuisi mun ajatuksissa tämän pinnetilan osalta on se, että siinä vaiheessa, kun me ollaan saavutettu tavallaan se hyvä taso siinä käsinseisonnassa, meillä alkaa olla treenivuosia, meillä alkaa tulee myös ikää, totta kai siinä samalla, kun me harjoitellaan, niin me aletaan hahmottaa sitä, että se treenin määrä ei ole enää se, mikä vie mua lajissa eteenpäin, vaan mua vie siinä lajissa eteenpäin se, että mä pystyn treenaamaan niitä mun vaikeimpia sen hetken taitoja keskittyneesti, palautuneesti ja hyvällä voimatasolla. Eli sitten se tavallaan se ei ole enää semmoista toistojen hakkaamista. Kysymys totta kai voisi olla myös keskustelut, onko se koskaan vain toistojen hakkaamista, mutta sanotaan näin, että alkuvaiheessa sillä, että me toistetaan niitä kevyitä toistoja, noustaan 2 käden varaan, tehdään tämmöistä, niin siinä ehkä semmoinen, että sitä pitääkin jonkun verran saada sitä niin kuin kokemusta siinä, mutta siinä vaiheessa, kun sulla on jo tavallaan hyvä hahmotus siitä, että minkälaista on ollut 1 käden varassa, miten me tehdään käsin seisontaa eri asennoissa, eri korkeuksilla, eri välineillä, niin siinä vaiheessa tavallaan se, että millä mä enää haastan itseäni, ja mikä riittää, että mä ylläpidän tämän, koska sitten eihän sirkusartisti tyypillisesti esiinny lavalla vaikeimmalla tempullaan, vaan se, mitä sirkusartisti harjoittelee vapaa-ajallaan, on usein vaikeampaa kuin mitä nähdään lavalla. Ja se on myös ihan siitä syystä, että työ on työtä, sen ei pidä olla semmoista omien rajojen kokeilua. Niin sitten se harjoittelumentaliteetti mun mielestä se niin kuin pitäisi muuttua siihen, että mun treenimäärän kannattaa jonkun verran, siihen kannattaa niin kuin kiinnittää huomiota. Tarvitseeko mun tehdä joka päivä? Ei se käsinseisonta oikeasti ole niin helposti katoava taito, kun sitä sanotaan. Ja miten mä uskallan sanoa tälleen, vaikka mä en itse ole huippu 1 käden varassa käsin seisova ihminen, on se, että kun mikään taito ei lähtökohtaisesti ole semmoinen, vaan suurinta osaa taitoa riittää, että fyysiset ominaisuudet pysyy samana, eli mä olisin riittävän vahva kannattelemaan itteeni tässä 1 käden varassa, ja sitten mä ylläpidän sitä, ja sitten sen jälkeen, jos mulla tulee taukoa käsinseisonnasta, niin mä hyväksyn sen, että kyllä se ei pysy täydellisesti sillä tasolla, missä se on, mutta että onko se helppo saada takaisin palautettua sinne, niin verrattain helppoa. Verrattuna siihen, minkälaista se oli silloin treenata se käsinseisonta sille tasolle. Niin tämä on niinku ehkä se mentaliteetti. Tämä pinnetila on mun mielestä se tärkein ja ehkä se eniten haittaava ongelmia aiheuttava käsinseisojien tavallaan riesa. Ja sitten se ehkä dramaattisesti katkaiseeko tämä nyt uran, niin mä sanoisin, että en muista kaikilta näiltä vuosilta, että käsinseisojan ura olisi kokonaan katkennut ees, vaikka oltaisiin menty leikkaukseen. Eli sitten siellä on se tavallaan, jos me muistetaan nämä 4 vaihetta, nostetaan kättä, että ei tapahdu mitään, sinne tulee vaan pelkkää ihan semmoista kohinatasoista ärsykettä. Tehdään sen verran paljon, että se vahvistuu, alkaa tottua siihen, tehdään liikaa, että se alkaa ylirasittua, jatketaan ylirasitusta niin kauan, että se
jänne vaurioituu, siihen tulee joku repeämä johonkin suuntaan. Se voi, no käsin seisonnassa se ei ehkä, mä en muista nähneeni koskaan, että se olisi katkenut kokonaan, se on sitten muut lajit, missä käy sillä lailla, mutta että käsin seisonnassa se pinnetilan, puhutaan, jos niitä haluaa jotain lihaksia sieltä, niin supra- ja infraspinatuslihakset on tyypillisesti se, mutta sitten jos sun käsin seisonta tyylitapa on sitten enemmän bariakro tai muu, niin siellä saattaa olla joku muukin rakenne, mikä voi olla sitten niin kuin rispaantunut ja kärsinyt siitä treenaamisesta. Niin tavallaan se pinnetilan hoito ei katkaise uraa sillä tavalla, mutta voi tehdä harjoitteluvuosista, niin kuin toi voi olla pitkäaikainen riesa, ja sitten kun se yleensä se lääke siihen on, että sitä pitää keventää, eli jos me ajatellaan, että mun ajatus olisi tässä, että mä haluaisin ennakoivasti suunnitella mun treeniä niin, että me ei ajauduta siihen tilanteeseen, että meidän pitää reagoida siihen ja nyt käsin seisonta tauolle ruvetaan rakentaa uudestaan jotenkin niin pikkuhiljaa sitä sietokykyä sille olkapäälle taas, niin tehtäisiin mieluummin se tämän kautta kuin siinä, että me ollaan siinä, että sirkusfysio sanoo sitten, että nyt on otettava 2 viikkoa breikkiä ja ei voida tehdä lajia. Toinen ehkä semmoinen niin kuin vaan sivuhuomio tuohon olkapäähän pinnetilasta. Tässä on ollut aika paljon sivuhuomioita ja tämmöisenä tämä live nyt tulee sitten, että muistakaa sieltä kommentoida jotakin, jos haluatte, että mä palaan jotakin tai mä jotenkin, mulla punainen lanka hukkuu, mutta olkapään muutoksista on hyvä mainita. Eli kun on nähnyt 10 ja 100 magneettilausuntoa käsin seisoja olkapäästä, niin on hyvä hahmottaa sitä, että on normaalia, että se näkyy se laji sun olkapäässä. Eli siellä voidaan kuvailla esimerkiksi semmoisia, mä otan tuon lapaluun tuosta, sori luuranko, mä käytän tätä luurankoa enemmän, niin tässä on lapaluu taas jälleen kerran, niin mitä tässä tavallaan niin kuin olkapäässä tapahtuu, niin yksi semmoinen muutos on se, että tässä on semmoinen rustorengas, mikä on semmoinen geelimäinen tyyny, eli se pystyy liikkumaan tässä, se ei ole semmoinen niin kuin kova, on jonkun verran kova, mutta se muuttuu semmoiseksi pehmeäksi. Enemmän ehkä mä ajattelisin, että se on tämmöinen niin kuin hiha, että se laskostuu aina sit siitä eestä pois, kun mä liikutan. Nostan kättä, niin se rullaa pois tieltä ja tämmöinen. Niin sitten tämmöisiä slap-vaurio, slap-muutoksia, eli slap-sana tulee siis superior labrar tear tai labrar, no slap-alueesta puhutaan siinä, sieltä jostain repeämää, eli tear puuttuu sieltä, mutta anterior posterior, eli tässä eteen taakse suunnassa semmoinen joku muutos siellä. Mutta slap-alueesta puhutaan siis tässä just nimenomaan tässä olkapään päällä, jos tuosta alusta muistatte tämän sormi täällä, mikä jää puristuksiin, niin tämä slap-alue on siihen liittyvä, niin sen muutokset on tosi normaaleja, ne ei välttämättä vielä, vaikka se kuvasta löydettäisiin, niin se ei välttämättä selitä sitä, että miksi sun olkapää on tosi kipeä, koska jos me kuvattaisiin myös toiselta puolelta, niin sun toisessa olkapäässä saattaisi olla täysin sama muutos. Hyvä. Nyt tämä olisi ehkä olkapäästä se pääjuttu, mikä tämän, niin kuin tässä niin kuin käsin seisonnan uraa ajatellen, ja ehkä tämä on myös tärkein, niin kuin otettiin tämä alkuun sen takia, että tämä on mun mielestä se, niin kuin se top-homma, tämä pinnetilaisen hahmottaminen, että se on olemassa siellä, se liittyy aina käsin seisontaan, se on annoksesta kiinni eniten, ja sitten myös pitää hahmottaa, että niin kuin puhutaan näistä, että vaikka känsiä tulee tai parkkiintuu iho, niin samalla tavalla, kun mä lopetan sen tekemisen, niin tämä katoaa sieltä, niin sitten sen takia myös joskus se lajin tekeminen on suojaava vaikutus. Täällä on joku notifikaatio, mun nyt laittaa se pois. Hyvä. Muita, mistä tänään niin kuin ajattelin mainita, on ranteet ja kyynärpään yliojennus, ja sitten viimeisenä tämä ikäteema on mun mielestä hyvä, koska käsin seisoja urat on kuitenkin suht pitkiä. Joillakin voi olla siis jotkut tekee 40 sen päälle ihan ammatikseen sitä käsin seisontaa vielä, niin sitten on hyvä hahmottaa, että 16-vuotias ja 40 on ominaisuuksiltaan jonkin verran eroavaisia toisistaan. Mutta ranteet on aina kovilla. Ja mä sanoisin, että erityisesti kun käsin seisonta ura tai harrastus aloitetaan, niin ranteet on se, mikä pistää jarruja ensimmäisenä. Me ei vaan voida fyysisesti olla niin paljon ranteiden päällä, kuin mitä intoa riittäisi treenata sitä käsin seisontaa. Niin ranteet on semmoinen, mä sanoisin, että enemmän alkuvaiheen ongelma, mutta sitten ajoittain myös ammattitasolla käsin seisojia vaivaava. Tai sitten sanotaan, että se voi olla semmoinen, että siihen ollaan niin totuttu, että jos mä vaikka olen työskennellyt jonkun esityksen kanssa, niin ei sitä muisteta edes mainita.
Semmoistahan se on se ranteiden, tältä ne ranteet tuntuu käsin seisojilla. Niin tästä mulla on, niin kuin mä sanoisin, että mä veikkaan, että tämä on ehkä enemmän kuin mitä mä oon vastaanotolla kuullut. Tai sanotaan, että sitten jos siitä puhutaan, niin sitten sitten artistit sanoo, että no itse asiassa kyllä on ollut aina, on ollut jo kuukauden kipeänä, mutta semmoista. Eihän tämmöistähän tämä niin sanotusti on. Hyvä. Ranteet siis ei ole mun mielestä semmoinen, mä sanoisin, että aina huolenaihe, semmoinen aina asia, mistä pitää olla tarkka, koska ranteessa on rannen nivelessä, jos mä lainaan, tämä käsi ulottuu tähän paremmin. Tässä on mulla tähän luurangon rannetta, jos mä katson, niin jos me ollaan tämmöisessä taivutuksessa, näin tämä ehkä näkyy parhaiten, niin tämän reunan luurakenteet täällä joutuu aina puristuksiin. Ja nyt ehkä semmoinen, niin jos ei teistä kukaan, jos et sinä ole ammatiksi käsin seisontaa tekevä, niin tavallaan niin kuin ehkä semmoinen lähimpänä semmoinen on, mikä kokemus on, että jos on liukastunut ja lyönyt häntäluunsa, niin sehän voi olla niin kuin kuukauden tai 2 kipeä. Ja se tuntuu ihan tyhmältä, että mä oon niin kuin lipsahin ja mulla on 2 kuukautta hanurikipeä. Niin se tulee siitä, että siihen tulee varmaan, voi tulla mustelma ja se on lihasperäistä silloin ja se muutama viikko ja homma hieno. Mutta sitten miksi se jää sinne vaivaamaan esimerkiksi tämmöisen liukastumisen jälkeen, niin meillä tulee luumustelma sinne. Eli sitten kun meillä on, otetaan, mulla tuossa vähän liikkuvampi ranne on tossa, niin sitten jos meillä on tätä luun rasitusta täällä rannen nivelessä toistuvasta tähän asentoon lataamisesta, niin meillä tulee ongelmaksi se, että se luun kalvon alle tullut turotus on hemmetin hidas lähtemään sieltä pois. Ja sitten se on just se, liukasta on siis eri kuin liukastuminen, mutta tavallaan se luurakenteen ärsytys on siellä, se on se samankaltaisuus ja se on hidas paranneltava. Ja tämä menee vähän pinnetilan kanssa samaan, eli meidän pitää säädellä sitä, mutta mä sanoisin, että ranteet pystyy saada niin vahvoiksi, että tavallaan tähän ranteet siedättyy, mutta tämä on pitkä prosessi, eli tätä ei tavallaan pysty jouduttamaan, eli siinä alkuvaiheessa, kun aletaan treenaamaan, niin me voidaan ajaa itsemme isompiin ongelmiin pitkällä aikavälillä, kuin jos me yritetään ahnehtia sitä, että ei kyllä mennään vaan kipua vasta ja mennään. Ja sitten samaa tavallaan sitten, kun niitä treenimääriä pitää alkaa ehkä jossain vaiheessa harkita, että no kuinka paljon mun tarvii tehdä käsin seisontaa, että mä vielä kehityn, montako tuntia viikossa mä saan oikeasti tehtyä semmoista treeniä, että mä pääsen eteenpäin mun käsin seisonnassa. Niin silloin tähän ranteet, tavallaan se auttaa myös tähän ranneasiaan, eli ranteita kannattaa säännöllisesti kuormittaa, käsin seisojan ei kannata ottaa sellaista vuoden taukoa, tai jos ottaa, niin sitten se pitää huomioida, että se varmasti siihen ranteeseen heijastuu ja se pitää alkaa taas vähän totuutella, koska ärsyttävä puoli on se myös, että se, minkä sä oot saavuttanut tänne rannen niveleen, hyödyllisen, positiivisen adaptaation siitä käsin seisonnasta, niin sitten jos siitä joutuu ottaa tauon, tulisi vaikka joku, tässä on vaikka yksikellä olkapää leikattu, niin sitten on tosi vaikea kuormittaa enää rannetta, varsinkin jos on se sun yhden käden kässärikäsi, mikä on sun bravuurikäsi niin sanotusti, niin sitten me tavallaan halutaan jollain tavalla säilyttää näitä muutoksia siellä ja sitä tottumusta siihen käden kuormittamiseen, koska sitten jos se menettää pitkäksi aikaa, niin sitten se vaan vaatii paljon aikaa saada se takaisin ja mikä ei ole mälsempää kuntoutuksen päätteeksi, kun että olkapää on kondiksessa, mutta ranne alkaa seuraavaksi olla silleen lyömässä rajoja siihen treenaamiseen. Mutta ranteessa siis se rannen nivel on se tyypillisesti, mikä rasittuu paljon, ja se luurasitus on tosi erilaista kuin mikä lihasrasitus on. Totta kai sitten alkuvaiheessa meillä on täällä ihan forkussa kyynärvarressa nämä lihakset, mitkä on tosi kovilla siitä käsin seisontatyöskentelystä. Mutta ajatuksena olisi tietenkin tämmöisillä pitkäaikaisilla, pitkäuraisilla käsin seisoilla, että kädet on niin vahvat, että se ei enää ole tavallaan heille se juttu. Ja sanoisin, että en ole ajoittaisia forkkujumeja kyllä ja tämmöisiä on, mutta se ei ole semmoinen isosti erottuva sieltä käsin seisojan urassa tavallaan pisteenä. Ranteet tulee ajoittain sinne tavallaan ehkä jonkinlaiseksi hetkelliseksi ongelmaksi, mutta se ei ole semmoinen, mitä ei pysty semmoisella hyvällä suunnittelulla ja vahvistamisella huomioimaan. Kyynärpään yliojennus, mä otin tämän tähän, koska mä sanoisin, että tämä on yksi semmoinen asia, mikä tulee vastaan melkein aina, kun puhutaan käsin seisonnasta, koska onhan se eri asia, että jos mulla nyt on lievä yliojennus näin, niin tavallaan kun tästä kysytään monesti, että tuleeko tämä olemaan mulle ongelma, ja jos kyllä, niin miten sitä ehkäistään, ja sitten mitä
ylipäätänsä tälle voisi tehdä, tarviiko tälle tehdä jotakin. Ja ensimmäisenä tässä nyt on ehkä kysymys siitä, että miten iso se yliojennus on. Ja osaankohan mä piirtää tämmöisen. No mä teen kuitenkin. Sanotaan vaikka, että tässä on käsinseisoja 1, joka seisoo täydellisen suorilla käsillä. Näin. Sitten tässä on käsinseisoja 2, joka seisoo ehkä inaasen tuossa hänen hartiansa. Eli sitten, jos tässä on ihan suora oikokulma ja tässä alkaa olla tämmöistä kulmaa, niin mitä meitä kiinnostaa, nyt mä aion kokeilla tämä punainen väri. Mitä sille kävisi? Tämä on se, että kun tämä voima tulee täältä, näin, niin joutuuko se voima, jos mulla on tämmöinen vinokulma, nyt mä kikkailen, tämä on riski alkaa livessä piirtämään, mutta riskejä otettava. Niin, jos se voima, nyt tässä nämä nyt on tälleen eroteltuna, jos se voima tuleekin sitten tälleen viistoon, niin sehän saattaa jäädä tänne kyynärpäähän verrattuna. Tässä se voima menee hartiaan ja hartioon. Ja sitten se tavallaan niin kuin, se ei osu mihinkään yhteen nivelrakenteeseen tosi kovaa. Nyt tänne on tullut hirveästi uusia ihmisiä, mutta nyt selitään kyynärpää yliojennusta. Toivottavasti tänään saat tästä selvää. Tässä on tämmöinen vino, tosi yliojentuva kyynärpää, ja tässä on suora kyynärpää. Niin mikä fysioterapeuttina minua kiinnostaa, että jos sitä on tosi paljon, niin mä näen, että siinä on pieniä ongelmapaikkoja, koska se voima väkisinkin, se ei pääse tavallaan niin kuin jatkamaan tänne ylös, päähän, hartiat ja niin päin pois, vaan sitten jos se jää siihen kyynärpäähän ja se alkaa tuntua täällä todella paljon, niin silloin meillä voi kyynärpäähän alkaa tulla rasitusmuutoksia, ja sitten se varsinkin, jos me tähdätään ammattiin ja me ei huomioida sitä, niin sitten ne tuntimäärät, mitä siellä on, niin kyllä me saadaan tässä kyynärpäässäkin luurakenteisiin jonkinlaista ongelmaa. Mutta jos mä katson, mulla siis on yliojennusta, eli mulla menee pikkasen tälle alaviistoon tää, niin ei tämän verran yliönnystä ei koskaan tulisi olemaan minulle ongelma. Mä en ole mikään ammattikäsinseisoja ikinä ollut, mutta jonkun verran on seissyt käsillä, niin ei ollut ikinä ongelma. Ja mä väitsin, että tämän verran yliönnystä, niin en kiinnittäisi edes huomiota ammattilaisen kanssa. Mutta sitten jos sitä on tosi paljon, niin se on niinku eri juttu. Ja silloin semmoinen henkilö joutuu opettelemaan sen, että mä en voi lyödä sitä lukkoon, mikä on siis tietenkin tosi kivaa, jos sitä ei tarvitse miettiä, mutta pystyy olemaan silti tosi vahva sinne käsinseisonta-asennossa ja sillä niin kuin tavallaan kuittaamaan sen. Eli kyynärpään yliojennus, mä sanoisin, että on ollut joitain käsinseisoja, kellä se kyynärpään rasitusta on enemmän, ja sitten se ei ole välttämättä ollut siitä pelkästä yliojennuksesta, että siinä on ollut ehkä jotain muuta, että joko se on rakenteellisesti semmoinen kyynärpää, että se ei kierry tarpeeksi, tai siinä on nimenomaan niitä pariakrolentäjiä, kenen täytyy kiertää tosi paljon, kun he haluaa olla siellä kässärissä, niin kyynärpään ongelmia voi sitä kautta tulla. Mutta tämä yliojennus, mikä tässä on, niin tämä ei ole niin, mä väittäisin, että tämä ei ole semmoinen niin kuin iso ammattilaiskäsinseisojan ongelma listalla oleva. Mutta totta kai siellä on, jos pitää puristaa paljon, niin sitten meillä tulee jotain tämmöisiä golf-kyynärpäätyylisiä oireiluja joskus. Mutta käsinseisonta ei ole voimiltaan toivottavasti ammattilaisille semmoinen laji, että he on niin kuin kauhean äärirajoillaan sen puristusvoiman tai muun osalta, että he on niin kuin vahvoja siihen lajiin, suhteessa siihen lajiin, että he pystyvät tekemään isoja treenimääriä. Hei, nyt on mennyt puoli tuntia. Mä ajattelin, että tämä on suurin piirtein puolen tunnin homma, ja mulla on vielä tuo ikähomma täällä puhumatta läpi. Mutta ikä on tietenkin tärkeä juttu. Ja usein mun nuoret asiakkaat, jotka on lähdössä sirkuskouluun tai aloittelemassa käsinseisontaa ja haluaa tehdä sitä paljon, niin ei heitä kiinnosta eläke. Ja ei varmaan, eikä kuulukaan minun mielestä. Mitä semmoista eläkettä miettimään, kun ei tiedä, onko semmoista olemassakaan. Mutta sitten jos me aletaan olla silleen 20, 30 vuotta, lähempänä 30, me tehdään paljon käsinseisontaa, me ollaan yli 30, tehdään paljon, niin sitten tämä alkaakin olla merkityksellisempi, lähes 40 käsinseisojia. Tällä alkaa olla enemmän ja enemmän merkitystä tällä iällä. Ja tämä nyt liittyy tuohon pinnetilaan, mistä me puhuttiin aikaisemmin siinä, että se harjoituskuormituksen kokonaisuuden säätely on tosi tärkeää, niin se on usein mitä ikä myös toisi muutenkin. Ja tämä on nyt vaikea, koska ikä itsessään
Se hidastaa palautumiskykyä jonkun verran, mutta on vaikea joskus sanoa, että kuinka paljon tulee puhtaasti iästä ja kuinka paljon vaan tulee siitä, että meidän elämä muuttuu. 16 mä voin asua mun vanhempien luona, mä oon kotona, mä saan ruuan, mä voin vaan seistä kaikki päivät käsilläni, jos mä haluan käydä kouluun, pysty liikkumaan paljon. Nuoren elämä on niin erilaista kuin 3. On mahdollisesti vaikka perheellinen, sitten pitäisi kotiasioita hoitaa ja pitäisi ehkä nähdä kavereita ja ei sitten, jos vaikka pitää tehdä muuta työtä kuin sitä käsin seisontaa, eli ei olla enää päätoimisia esiintyjiä, niin sitten se mun muu elämän, ei voi sanoa ehkä epäaktiivisuus, mutta ei käsin seisonta-aktiivisuus alkaa heijastua siihen myös. Ja sitten, että mikä on ikää, mikä on sitä, että elämä on vaan muuttunut erilaiseksi, niin tätä on vaikea sanoa. Iän vaikutus on mun mielestä usein pienempi kuin se muun elämän tai muun arjen vaikutus siihen, että kuinka paljon me voidaan. Eli meillä on tavallaan, me voitaisiin tavallaan yrittää kumota iän vaikutusta käsin seisontakuntoon ja esiintymiskuntoomme tosi hyvin, jos meillä olisi kaikki maailman aika ja raha käytössä. Eli silleen, että mä saisin aina rahaa siihen, että mä voin treenata ja mun ei mä kerkesin palautua ja tälleen, mutta se on harvoin mahdollista. Mutta täytyy ottaa silleen huomioon, eli mä sanoisin, että asia, mihin ikä vaikuttaa käsin seisoilla on siinä, että taukoja tulee meille kaikille ja on hyvä, että tulee. Ja koska on tärkeää myös pystyä irrottautumaan käsin seisonnasta, varsinkin jos se on sun työ, niin eihän se ei saisi olla mun mielestä jatkuvasti koko ajan sun ainut identiteetti, vaan sitten on tärkeää, että mulla on myös jotain muita juttuja elämässä. Niin kun tämmöinen tauko tulee, niin iän vaikutus on tavallaan siinä, että me tarvitaan ehkä jonkinlainen semmoinen starttijakso, pehmeä laskeutuminen takaisin sinne käsin seisontaan. Eli se saattaa olla vähän allergisempi semmoiselle nopealle treenaamisen vaihtelulle, mitä nuorena pystyy tavallaan silleen, että nukuin huonosti ja en ole nukkunut viikonloppuna hirveästi ja mä lähden maanantaina treenaamaan ja mä pärjään sen kanssa ihan hyvin. Ei se ideaalia varmaan silloinkaan ole, mutta mun kroppa ei ole läheskään niin allerginen sille, mitä sitten, kun me ollaan vaikka yli 30 ja me tehdään käsin seisontaa, niin sitten tämmöinen asia saattaa painaa sillä paljon enemmän. Palautuminen niin levoon kuin syömisen kuin tavallaan niin kuin reenin suunnittelun kannalta alkaa olla tärkeämpää. Ja sitten erityisesti, jos se tauko kestää useamman viikon, niin sitten meidän jännerakenteet alkaa reagoida siihen. Käsin seisonnassa ei ole, jos ihan tämmöisestä käsin seisonta paikallaan tyylistä jutuista, niin tässä ei ole hirveästi räjähtäviä asioita. Me ei hypitä sinne tai meillä ei ole semmoista, että meidän täytyy nopeasti mennä käsille aina. Mutta sitten pari akrobatian lentäjät, niin sitten heillä on taas tosi paljon semmoista, että tulee nostoja tänne ja pitää mennä. Tai hyppy käsin seisontaa, heitetään käsin seisontaa jostain pänksystä. Niin sitten heillä on erityisen tärkeää se, että kun meillä on tauko, me pidetään lomaa, niin sitten me suunnitellaan itsellemme myös sinne, että hei, mulla tuossa aikaa silleen palautella sitä käsin seisontaa, totuttaa sitä olkapäätä, että hei, tätä se työ taas tulee olemaan, niin tämä olisi niin kuin se ideaali. Että varsinkin freelance tai ei se jos residenssi saadaan, niin residenssiin mennään, jos töitä ilmaantuu, niin niitä pitää suunnitella, että niiden mukaan täytyy vähän niin kuin mennä, että ei ole semmoista niin kuin urheilijamaista kaussisuunnittelumahdollisuutta, että hei, että tuossa mulla on noi kisat, niin mä voin tehdä silloin näin ja noin ja nui. Eli tämä on se teoria, miten esimerkiksi miten iän kannattaisi antaa vaikuttaa siihen harjoitteluun, mutta tämä ei ole mikään sellainen, että tämä onnistuu tosi helposti. Ja mä sanoisin, että monien asiakkaan kanssa, ketkä on käsin seisoja ja ketkä on jo yli 30, kenen kanssa teen töitä, niin itse asiassa iso osa meidän yhteistyöstä on sitä, että me suunnitellaan yhdessä sitä harjoittelua. Että miltä sun viikko näyttää, että tuossa sulla on tuommoinen hetki treenata ja tuossa sulla on toi treeni, tuossa sä käyt tekemään noita töitä, sä käyt vaikka opettamassa tuossa sä käyt tekemään tuossa sun pitäisi suunnitella nyt sulla olisi residenssi tulossa, no miten toi residenssi tulee vaikuttaa tähän sun käsin seisontaan ja näin, niin tämä on semmoinen mitä mä teen, mitä paljon, se on osa sitä fysioterapiaa myös nuorempia kanssa, koska se harjoittelukokonaisuuden vaikutus kaikkiin pinnetilaranteet tänne puolelle myös niin on niin merkittävä, että mä sanoisin, että mä pystyisin tekemään itteni melkein työttömäksi. No en varmasti työttömäksi, mutta minun työt vähenisivät ainakin selvästi, jos sitä harjoittelun suunnittelua kun noudatettaisiin
tai siihen niin kuin panostettaisiin enemmän siihen, että kuinka paljon sitä käsinseisontaa, kannattaako edes valita enää nykytiedolla yhtä lajia, onko käsinseisonta sellainen laji, että se on ainoana lajina sellainen kestävä, vai onko hyvä, että jos mulla olisi toinen laji, mitä mä teen välillä myös, niin sitten se tasaisi sitä kuormitusta mahdollisesti itsessään, ja sitten, että kuinka paljon mun kannattaisi tehdä mun lajitreeniä myös niin kuin voimatreenin kautta, niin nämä on semmoisia teemoja niin kuin ehkä mitkä tähän niin kuin kaikkeen. Ikä tuo siihen omat muutoksensa, nämä ranteet, pinnetila, vähän tuo kyynärpää, mitkä on usein siellä käsinseisonnan tavallaan niin kuin jonkinlaisina kompastuskivinä, niin kaikki niihin vaikuttaa. Mutta ehkä se loppukaneetti tähän kaikkeen on se, että käsinseisonta on lajina kuitenkin sellainen, että sitä pystyy tekemään tosi pitkään. Siinä ei mun mielestä niin kuin tuu semmoista mitään, että no tuossa vaiheessa ei enää pysty oppimaan jotain asiaa tyylisiä juttuja, ja sitten totta kai mä sanoisin, että se riippuu paljon minkälaista se sinun käsinseisontasi on, että onko se kuinka aggressiivista, teetkö paljon akrobatiaa sen ohella ja muuta semmoista, että sitten monet siihen palautumiseen liittyvät asiat ja ikään liittyvät asiat voi niin kuin heijastua enemmän silloin, kun jos se on semmoista iskuttavampaa, enemmän pari akroa kuin enemmän semmoinen vaikka, että mulla on käsinseisonta numerotapeilla tai näin jonkun välineen kanssa, niin ne on tosi erilaisia käsinseisontotyyppejä. Hyvä, hei. Kiitos kaikille, ketkä tulitte kuuntelemaan tätä. Tänne alkaa kohta tulemaan kakunsyöjiä tänne mun toimitilalle. Jos tämmöisestä olisi minulle apua, tai koit, että hei, olipa kiva kuunnella, niin laita mulle vaikka viestiä, että haluaisin kuulla seuraavaksi tällaisesta, koska mä en tarvitse tätä toimitilaa, että mä voin tehdä tällaisen. Mä pystyn tekemään tämmöisen melkein missä vaan. On kiva jakaa sitä tietoa, mitä on. Ehkä Suomessa mä väittäisin, että ei kukaan muu ole työskennellyt näin intensiivisesti sirkuksen parissa kuin mä itse olen. Ja sitten se on tosi harmi, että jos tämä tieto ei koskaan leviäisi minnekään. Että se, mitä mä oon nähnyt 12 vuodessa, niin että se ei jotenkin pääsisi käytäntöön. Tai että ei olisi muita fysioterapeutteja, jotka ymmärtäisi tätä. Ja sitten, että kannattaako toisten fyssareiden viettää 12 vuotta vai voisiko näitä oppia nopeasti ilman, että pitää käytännössä mennä sinne ja viettää sitä aikaa siellä. Sille on etunsa, mutta että olisi paljon juttuja, mitä me voitaisiin viedä käytäntöön ja muutenkin, niin ei muuta kuin laita viestillä, että hei, mä haluan tästä aiheesta, tämä mua kiinnostaa, niin mä pistän tulemaan mahdollisimman nopealla aikataululla niitä mukaan. Hei, palataan, hyvää sunnuntaita tai mitä tahansa päivää sulla tällä hetkellä onkaan menossa. Moro!